Tämä kyttyränirkko Toukka on ruoan etsinnässä. Katsokaa, kuinka se etsii kärsällään ruoan tähteitä maasta. Tämä yksilö on aggressiivinen, koska se ei ole löytänyt ravintoa moneen tuntiin. Kyttyränirkko etsii, ja etsii. Kyttyränirkko on päättänyt jättää koteloitumisvaiheen väliin ja muuttua suoraan perhoseksi. Mitä nyt? Toukka yrittää kuoriutua. Mitä ihmettä? Sieltä ei kuoriudukaan perhonen, vaan sieltähän kuoriutui Kimmo.